mumia. Mitä mukissa on? Läpaloita. Läpaloja. Läpaloita. Päällä. Mikä tuolla on? Mikä tuolla on? Mä näunan. Mä näytän. Mä näytän. Mä näytän. Mä näytän. Jääpaloja. Jääpaloja. Minä luo. Juotko sinä? Mitä sinä juot? Minä. Sinä. Mä näytän. Mä näytän. Mä näytän. Mä näytän. Mä näytän. Mä Toto, niin Toto. Lennä, Toto. Iso pamelan. Mä näytän.